Olen Anu Ellä, ProAgrian valtakunnallinen nurmiasiantuntija. Nurmiviljelyhän ei ole missään nimessä tylsää Suomessa, koska sääolosuhteet on niin monimuotoiset, että meillä on hyvin jäisistä olosuhteista helteeseen saakka nurmiviljelyvaiheita. Koska se nurmiviljelyn kausi on niin lyhyt ja hektinen, niin suomalaisen nurmiviljelijän on hyvin tarkkaa tiedettävä, mitä on tekemässä, ja silloinhan ajoitusten on osuttava kohdalleen. Suomessahan maa routii talvella, eli jäätyy tyypillisesti 20 sentin ihan metrinkin syvyyteen saakka. Ja täällä Varsinais-Suomessa luminen ja jäinen kausi, niin se voi jatkua yleensä tuonne maalis-huhtikuulle. Ja toisaalta jääpolte on se ongelmallisin nurmien kannalta, ja sehän sitten kertyy painanteisiin ja tuhoaa siellä nurmikasvustoa. Timotei kestää sen parhaiten. Huhtikuussa Suomessa tulee erikoisuutena takatalvi tai useampikin takatalvi, eli on jo keväällä lämpimämpi jakso ja sitten tulee lunta ja jäätä siihen päälle ja muutaman päivän ollaan taas talvessa ja sitten taas päästään keväisiin tunnelmiin ja taas tulee takatalvi. Tämä on sitä suomalaista kevättä. Hyvin tyypillistä täällä. Ensimmäinen säilörehun teko on siinä kesäkuun ensimmäisellä tai toisella viikolla, ja oikeastaan 2-3 viikkoa ennen sitä ensimmäistä säilörehun tekoa niin alkaa se suurin kasvupyrähdys ja suurin osa sadonmuodostuksesta tulee silloin. Eli siitä jäästä ja yöhallasta siihen, kun tehdään säilörehua, niin on vaan muutamia viikkoja. Ja toisaalta ihan viimeiset viikot ennen säilörehun tekoa niin voidaankin kärvistellä sitten helteessä. Eli sää voi muuttua siitä kylmästä suoraan helteeseen ja silloin on aika kova homma nurmikasveilla kasvaa. Länsi-Suomessahan on kehitetty nurmiryhmätoimintaa aktiivisesti vuodesta 2011. Ja nurmiryhmäläisten keskisadot on esimerkiksi viime vuonna 2021 niin on ollut 10 600 kuiva-ainekiloa per hehtaari, kun koko Suomessa satotaso on ollut 6 000 kuiva-ainekilon paikkeilla per hehtaari. Eli nurmiviljelyn panostamisella on todella merkitystä ja saadaan hyviä tuloksia aikaan. Hei, olen Antero Lähteenmäki ja viljelen perheen kanssa maatilaa täällä Ruskolla Lounais-Suomessa. Meillä on maitotila ja mä olen erikoistunut meidän tilalla tähän nurmiviljelyyn ja ollut myös esimerkiksi nurmiryhmätoiminnassa mukana vuodesta 2012. Ollaan Lähteenmäen tilalla, me ollaan maidontuotantotila ja meillä on noin 205 lehmää plus nuorkarja ja maito tuotetaan 3 lypsyrobotin voimin. Meillä on viljelyksessä sellainen 180 hehtaaria plus sitten noin 70 hehtaaria nurmia on muilla kasviviljelytiloilla niin, että me vaan viljellään niitä. Ja koko nurmiala, joka korjataan, on sellainen 160 hehtaaria vuodessa tai kertakorjulla ja sitten sitä korjataan ainakin se 1 sato kaikista ja sitten lisäkorjuita sen mukaan, kuinka paljon ollaan jääty vajaaksi vielä säilörehutarpeesta sille tulevalle vuodelle. Meidän keskituotos on 12 000 kiloa energiakorjattua maitoa ja ollaan siihen kovin tyytyväisiä. Ja ruokinta on hyvin nurmirehupohjainen, eli meillä on väkirehuprosentti noin 40 ja siihen ollaan tyytyväisiä. Ja meillä tavoite on tuottaa mahdollisimman terveillä eläimillä mahdollisimman tehokkaasti maitoa, eli ei pyritä maksimituotokseen, vaan siihen, että saadaan maksimitulos ulos näillä eläimillä. Meidän yritysmuotona on maatalousyhtymä, eli mä, mun veli ja vanhemmat ollaan yrittäjinä tässä ja ollaan tällä pohjalla toimittu noin 10 vuotta. Ja lisäksi meillä on sitten 2 täysaikaista työntekijää ja kesällä meillä on kausityöntekijä korjuaikana. Et vähän urakoidaan ulos ja sitten vastaavasti hiukan ostetaan urakointipalveluita muilta. Mä oon Sturberg Jarkko ProAgria Länsi-Suomesta ja toimin valtakunnallisena nurmiasiantuntijana. Tänä vuonna kasvukausi on viikon pari myöhässä normaalista. Viime talvi oli ankara ja se on koetellut nurmia tosi paljon. Toisaalta täällä on myös kuivuus ollut kevään ongelmana. Niin miten, Antero, te olette näihin haasteisiin vastannut peltoviljelyssä tänä keväänä? No, silloin kun lumet suli pääosin, niin itse asiassa näytti tilanne vielä aika normaalilta, ihan hyvältä. Kuloa oli havaittavissa paljon kasvustoissa ja sitten heti kun pellot kantoi ja koettiin se mahdolliseksi, niin lähdettiin tämmöisen nurmijyrän kanssa täydentämään ja osittain vaan ihan sen takia, että saataisiin sitä kuloa rikottua ja paljastettu ne kasvupisteet sieltä kasvustosta.
Ja tämä tapahtuisi nyt tänä vuonna tosiaan poikkeuksellisen myöhään, että vasta huhtikuun loppupuolella, että yleensä ollaan päästy huhtikuun alussa jo näihin hommiin. Mutta sitten lannoitus oli siinä noin puolitoista tämän jälkeen, kun kuviteltiin vielä, että kasvustot on suht hyvään kasvuun lähdössä ja toisaalta niin kun yöpakkaset näytti pahimmat olevan menneet, että niin koettiin, että kasvu olisi mahdollista. Mutta sitten silloin pian tämän lannoituksen jälkeen havaittiin, että tuhot oli itse asiassa paljon laajemmat, että monet tällaiset kuloiset paikat, niin siellä ei käytännössä ollutkaan mitään kasvua tulossa, mihin oltiin luotettu. Ja sen jälkeen nyt sitten on suorakylvökoneella vielä toukokuun puolella pyritty täydentämään viljoja ja yksivuotisia kasveja sinne sekä heinää sitten näihin tuhotuneisiin paikkoihin. Niin, talvituhot on ollut tänä vuonna kyllä melkoisen kovia, toki ennätyshankalia ja jääpolte on vienyt aika paljon, niin kuin tehnyt tyhjiä aukkoja. Et tässäkin on tämmöinen iso alue, mutta että te olette täydentänyt tämän sitten ajoissa. Joo, että heti silloin kun todettiin, että nyt ei ole mitään lähdössä, niin tultiin suorakylvökoneen kanssa ja tähän on nyt kylvetty ohraa ja sitten heinäsiemeniä ja ohra on nyt oralla. Siitä ei tähän ensimmäiseen satoon vielä kauheasti ole, mutta jos siitä sitten saataisiin odelmaa hiukan, niin saadaan sitä massaa. Ja sitten muilla lohkoilla on kokeiltu muitakin yksivuotisia, on kokeiltu ruisvehnää ja sitten vielä myöskin niin kuin persianapilaa, italian raiheinää. Mutta kyllä se meillä niin kuin tuntuu, että tarvitaan vilja tai joku muu tällainen isosiemeninen, voimakkaasti kasvava, että siitä on jotain hyötyä meillä niin kuin tuotannossa. Niin ja kevät on niin kuiva täällä, että nyt on niin kuin ensimmäinen sadepäivä pitkään aikaan, koko keväänä käytännössä. Joo, näinpä. Niin ei voi oikein pienet nurmisiemenet sitten täydennyksenä kasvaa, että se on sitten aika haasteellista se täydentäminen. Eli meillä on paljon haasteita suomalaisessa nurmituotannossa, että ensin on jäätä ja lunta ja sitten tavallaan yöhallahan päättyy vasta joskus, tai yöpakkaset päättyy toukokuun puolivälissä. Niin, joo, kyllä. Et jos toukokuun puolivälissä kärsitään yöpakkasista ja sitten tehtäisiin kesäkuun ensimmäisellä toisella viikolla säilörehun sato, niin kuukaudessa tapahtuu aika paljon. Kyllä. Ja se on nimenomaan niin kuin haaste monille kasvilajeille ja siksi me joudutaan pohjimmiltaan luottamaan näihin niin kuin perinteisiin, mutta näillä uusilla lajeilla on paljon saatu sitten taas sitä luotettavuutta sinne pidemmälle, kun kasvukaudet on muuttunut kuitenkin. Teillä tämä kylvötapa on ollut sellainen, että siemenet on niin kuin levitetty peltoon, että niitä ei ole kylvetty ikään kuin riveihin. Oikeastaan niin kuin peruslähtökohta on nimenomaan se, että hajakylvönä mahdollisimman täystiheä kasvusto silloin alkuun, niin silloin sitten se pystytään. Me joudutaan joka tapauksessa 3-4 vuoden välein uusimaan nurmia, niin jos se perustaminen onnistuu tiheästi, niin sitten se täydentämisen tarve on vähäisempi ja saadaan parempaa satoa. Mainitsit tuon nurmen perustamisen, niin miten te olette päätyneet tähän nurmen perustamistekniikkaan, mikä teillä on? Onko se ollut alusta saakka sama vai oletteko te sen suhteen tehnyt tässä matkan varrella jotain muutoksia? No sanotaan, että muutoksia on 10 vuoden aikana tapahtunut hyvin paljon. Että alkuun on kylvetty rivikylvönä ihan perinteisesti ja sitten siirryttiin hajakylvöön ja erillisellä jyräyksellä ja myöhäistettyä hajakylvöä oraitten joukkoon. Mutta tällä hetkellä nyt on havaittu, että hajakylvö jyrän kanssa mahdollisimman pienten suojakasvin kylvön jälkeen niin on tuottanut meillä ainakin parhaat kasvustot. Ja sitten suojakasvin täytyy vielä olla tällainen, että siinä on periaatteessa joustoa, että jos vaatii tilanne sitä, niin pystytään korjaamaan se jo koko viljana tai vihantana. Ja toisaalta joka tapauksessa, että jos korjataan puimurilla, niin että se pystytään korjaamaan aikaisin syksyllä, jolloin niin kuin keli on hyvä ja sitten pystytään vielä mahdollisuuksien mukaan täydentämään, jos näyttää, että se heinäkasvusto siellä alla tarvitsee niin kuin lisäystä. Minkälaisiin satoihin te oikeastaan sitten olette päässeet nurmituotannossa? No pitkän ajan keskisato on varmaan ollut siinä 10 000 kuiva-ainekilon paikkeilla hehtaarilta 3 niitolla. Ja se on painottuu niin, että ensimmäinen sato on sen 4-5 000 kuiva-ainekiloa. Toinen sato on nyt viimeisinä vuosina ollut todella heikko, että ollaan jääty jopa 1000 kuiva-ainekiloa hehtaarille. Et oikeastaan se on vaan täytynyt korjata pois, että saadaan seuraavan sadon kasvu aikaiseksi. Ja sitten syyssato on taas ollut vahva 3-4 000 kuiva-ainekiloa hehtaarilla, että sitten on päästy siihen noin 10 000. Ja tosiaan ihan koko alaa ei välttämättä korjata, jos ei ole tarvetta niin 3 kertaan. Ja tavoite meillä on se, että tarvittaisiin sellainen
1,2 miljoonaa kiloa kuiva-ainetta, säilörehua niin kuin vuodessa meidän karjan ruokintaan. Siihen tähdätään ja sen mukaan sitten niitä korjuukertoja. Ja sen lisäksi, tämän niin kuin säilörehun lisäksi, niin meillä myös laidunnetaan nuorkarjaa ja umpilehmiä. Ja myös lypsykarjaa, mutta hyvin rajallisesti. Tässä hyvä esimerkki siitä, että kun tehdään oikeanlaisia valintoja ja kokeiluja, niin on mahdollisuus päästä tosi hyviin nurmisatoihin. Joo, siis havainnointi täällä lohkoilla on tärkeää silloin heti alkukeväästä jo aloittaa, että nähdään, että mikä se kasvuston tilanne on, koska valitettavasti tosiaan on niin, että aina joka talvi osa kasveista menetetään ja pystytään sitten arvioimaan, mitä tehdään. Et tälläkin lohkolla on täydennetty tänä keväänä kyllä sen mukaan, mikä nähtiin tärkeäksi. Siellä löytyy nurminataa ja timoteita. Et näkee, että on syvät juuret siellä ja kyllähän tietysti niin kuin nadoilla on paljon syvempi juuristo kuin timoteilla. Mutta sitten kun nyt katsoo näitä, että mikä täällä on oikein lähtenyt kasvuun, niin timoteihan on niin kuin edellä, Kyllä, kun maa on tosi kylmä ollut pitkän aikaa. Joo. Puna-apila ja alsikeapila, valkoapila, niin nehän on semmoisia nuorien nurmien kasveja ja mailaset myös, mutta sitten teillähän on aika mielenkiintoinen sit se, että on sitten syväjuurisia kasveja myös nurmikierron välissä. Joo, eli mehän käytetään niin kuin suojaviljana tai sitten jos jossain paikoissa käytetään ihan vain yksivuotista sioista, niin silloin meillä on aina joko virnaa tai hernettä tai muuta vastaavaa niin kuin syväjuurista palkokasvia siellä mukana silloin. Ja ne on sitten taas todettu hyvin toimiviksi, että sitten pystytään käytännössä lannoituskin hoitamaan pelkällä karjalannalla ja saadaan hyviä satoja. Meillähän siis nurmikierto on se 3-4 vuotta. Oikeastaan tällä hetkellähän kannustetaan vähän pidentämään nurmikiertoa. Niin hiiliviljelyn näkökulmasta, kyllä. Että saadaan enemmän orgaanista ainetta maahan, mutta kyllä sen niin kuin 4. vuoden jälkeen, vaikka täydennettäisiin, niin alkaa olla niin kuin meillä pakko uusia nurmet. Et sen jälkeen se on pelkkää timoteita ja siinä tulee sitten taas niin haastavaksi se hyvän sadon koko kesän korjuu, että se ei vaan onnistu. Et kyllähän tietysti satotason näkökulmasta just se, että on lyhyt kierto, niin siinä on puolensa ja tämä on niin kuin tämän vuoden talvituhojen jälkeen niin kuin hyvännäköistä nurmea kyllä. Ja meillähän tosiaan, että meillä on niin kuin lajikkeeksi on muodostunut semmoinen tälle alueelle aika tyypillinen, että meillä on 2 eri timoteita, on vähän hitaampaa, nopeampaa. Sitten on nurminataa tuomassa myös sitä jälkikasvukykyä ja se on tämmöinen kestävämpi perinteinen lajike. Sitten on englannin raiheinää, joka kyllä kärsii paljon talvituhoista usein. Ja ruokanataa ja koiraheinää tuomassa kuitua ja sitten taas myös sitä kuivuuden kestävyyttä, kun ne on syväjuurisia. Ja sen lisäksi meillä käytetään tosiaan palkokasveja käytännössä kaikkia, eli kaikki 3 apilaa, valkoapilaa, puna-apilaa ja alsikeapilaa, mutta ne on tosiaan tahtovat, että me ei niitä täydennellä, niin ne häviää siinä parissa vuodessa kyllä hyvin pitkälti kasvustoista. Ja sitten sini- ja rehumailasta on käytetty pieniä määriä sellaisilla lohkoilla, kun on koettu, että se on niin kuin maalajien puolesta järkevää, mutta nekin tahtoo olla kovin herkkiä tuhoutumaan. Niin tämä on aika tyypillinen seos kyllä täällä Varsinais-Suomessa, mitä teillä käytetään. Että hyvin monipuolinen ja silloin ei tarvitse välittää, kun ei me voida tietää, että minkälainen sää on tulossa alkukesästä tai loppukesästä, niin on pakko valita vähän niin kuin kaikkea mahdollista. Mutta kyllähän suomalainen ykköskasvi on kuitenkin timotei. Et vaikkei se kasva loppukesästä, niin kyllähän se voima on keväällä ihan mieletön ja se, että se pystyy kasvattamaan juuristoa jo siellä niin kuin jäisessä maassa. Joo, kyllähän tänäkin keväänä näytti pitkään aikaa siltä, että meillä ei ole mitään muuta kuin timoteita viime talven jäljiltä. Nyt hiukan on sentään muitakin tullut, mutta kyllä kaikki muu on paljon perässä timoteita ja se on niin kuin se ykköskasvi tähän meidän ensimmäiseen korjuuseen. Havaintojen teko on tärkeää silloin keväällä ja sitten me on koettu tosi hyväksi tämä systeemi, missä pystytään vertailemaan havaintoja toisten nurmiryhmäläisten kanssa ja sitten keskustelemaan ratkaisuista niihin, että mikä auttaisi siinä omassa tilanteessa ja saa tukea myös muilta. Ja meidän täytyy kuitenkin suomalaisten nurmiviljelijöiden tehdä aika paljon semmoisia nopeitakin päätöksiä, niin silloin just se, että siellä on monta muuta, jotka on samassa tilanteessa, niin pystyy sitten sitä esimerkiksi sääoloihin vastaamaan suunnitelma B:llä, niin se on aika tärkeää kyllä. Joo, ja kun muutetaan systeemiä, niin lähes aina joku on kuitenkin tehnyt jo sen, niin pystyy taas saamaan tukea päätöksiinsä. Et kun ajattelee näitä nurmia, niin sitten ensin ollaan pakkasen puolella yöllä. Päivällä lämpötila nousee sitten jo yli 10 asteeseen, mutta sitten varsinaisesti siitä, kun pakkaset on ohi, niin on noin kuukausi rehuntekoon. Joo, se on hyvin nopea kasvurytmi silloin näillä nurmilla ja
sen takia se vielä korostuu se, että kun pitää seurata sitä kasvua ja sitä niin kuin kasvuston tilannetta, että se saadaan oikeaan aikaan korjattua myös. Joo, että sitten jos ajattelee maan lämpötilaa, niin maan lämpötilahan pitää olla yli 0, että siellä voi juuret kasvaa. Ja sitten taas kasvustossa, niin ilman lämpötilaa pitää olla yli 5, että ylipäätään voidaan kasvaa. Kyllä oikeastaan viimeisen 2-3 viikon aikanahan tapahtuu suurin osa kasvusta ihan maan päällä. Kyllä, joo, että nythän ollaan tavallaan siinä vaiheessa, että se viimeinen räjähdys on käynnistymässä meidän niin kuin kasvuissa. Et tässä vaiheessa suomalaiset nurmet kasvaa niin kuin silmissä tämän pari viikkoa, että elätään jännittäviä aikoja tässä siinä mielessä. Joo, ja toiveikkaita toistaiseksi. Ensimmäisen niiton myöhästyminen 3-4 päivää saattaa vaikuttaa hyvin radikaalisti rehun määrään. Sato nousee 300-400 kuiva-ainekiloa päivässä, mutta toisaalta vaakakupissa on se, että sadon laatu heikkenee. Eli on aika tärkeää, että me saadaan optimiajankohtaan se rehu korjattua pellolta. Ja aikaikkunaa yleensä rehuntekoon on 3, 4, 5 päivää, niin silloin se asettaa aika isoja vaatimuksia korjuukalustolle. Kun Suomen kesä on niin lyhyt ja ajoitusten on osuttava kohdalleen, niin on tärkeää, että havainnoidaan ja mennään oikea-aikaisesti pellolle. Mutta havainnoinnin tueksi meillä on myös korjuaikanäytteitä, mitä otetaan ympäri Suomen. Ja silloinhan leikataan neliön alaa nurmea ja punnitaan se ja arvioidaan siitä sitä kasvuvoimaa. Toisaalta voidaan myös lähettää näyte siitä laboratorioon tutkittavaksi, jolloin saadaan myös sitten ne laatutiedot siinä samalla. Ja silloin osutaan helpommin kohdalleen siinä varsinkin ensimmäisen niiton korjuuajassa. Hyvä suomalainen nurmiviljelijä kasvattaa siis yli 10 tonnin kuiva-ainesadon varsin haastavissa ja vaihtelevissa olosuhteissa. Eli on osattava havainnoida, on osattava tehdä oikeita päätöksiä sekä pitkälle ajan jaksolle että sitten ihan nopeasti. Ja osaaminen tämmöisissä olosuhteissa, niin sehän tarkoittaa sitä, että kasvustot on tiheitä, on käytössä laadukkaat monilajiseokset ja vaalitaan maan kasvukuntoa. Samalla nurmikasvit sitoo paljon hiiltä. Oikeiden ajoitusten löytäminen on mahdollista, kun havainnoidaan kasvustoja ja vertaillaan myös niitä tuloksia muidenkin kanssa. Ja pelisilmää nurmituotannon kehittämiseen saadaankin nurmineuvonnasta ja sitten nurmiryhmätoiminnasta.